Mulla on paljon kuin Bragiel, J-mutkaan, ja heillä tosiaan lähtee Jon Acevedo. Mutta kuten sanottu, niin pääjoukko menee täällä ja menee todella kovaa seurattaa ennen kaikkea joukkoa. Ja erittäin hyvää työtä Iversen tekee, ja toisella osuudella mennään jo sen verran vahvaa tahtia kyllä, että vaikka tässä lasku kokoaakin, niin sieltä alkavat hyvin löytyä joukkueet, jotka kärjessä ovat. Ja myöskin hyvin heittää Lukas Janavaa, Ranskan joukkueet.